edes kuvannut muutaman, mutta ne jotenkin niin kuin oli vähän sellainen, niin ajattelin nyt sitten kuvata uuden. Ja tällä kertaa ajattelin kuvata tällaisen pikkujouluihin sopivan Marilyn Monroe-vaikutteisen meikin. Eli punaiset huulet, melko neutraalit silmät ja sitten tällaiset jumboripset, niin on oikeastaan niin kuin se juttu. Jees. Ei varmaan ole enempää sanottavaa tässä vaiheessa, joten aloitetaan suoraan. Ei varmaan ole tässä vaiheessa mitään sen kummempaa sanottavaa, joten ei muuta kuin, että aloitetaan. Nyt sitten, mitä sä tarvit, on yksi sellainen vaaleampi helmiäinen luomiväri. Ja sitten joku isompi, vähän sellainen löysempi luomivärisivellin. Tätä laitetaan nyt koko liikkuvalle luomelle. Ihan kunnolla, koska tämä on tavallaan ainut väri, mikä meillä tulee tuohon liikkuvalle luomelle. Sitten seuraavaksi tehdään tonne luomivaan tuntumaan vähän sellaista pientä varjostustyyppistä systeemiä. Ja siihen sä voit ottaa sellaisen mattaisen keskiruskean. Noin. Ja sitten vaan sinne tuonne kulmaluun alle. Se on niin justiinsa. Mä ainakin pyörittelen sitä vähän miten sattuu siellä. Koska noin seuraavalla kahdella tummemmalla sävyllä sitten tehdään vähän tarkempaa työtä. Noin. Sitten otetaan pikkusen pienempi sivellin. Ja sitten siitä äskeisestä väristä niin pykälän verran tummempi. Tämä käytin äsken. No, ei se ole niin väliä. Mä laitan tota nyt sitten seuraavaksi. Ja sitten sitä mä laitan niin, että mä lopetan sen suurin piirtein tohon kohtaan. Ja ton, eli kun mä ton äsken niin kun vedin huoletta ihan tänne sisällä asti, niin nyt sitten tämä tulee pikkusen pienemmälle alueelle. Kuinkin noin. Näyttää varmaan vielä vähän sellaiselta epäilyttävältä. Sitten palataan siihen isompaan siveltimeen. Ja sitten vähän pehmennetään niitä rajoja. Eli mä en laita tähän yhtään enempää väriä. Noin. Sitten otetaan sellainen pieni. Mitä se on? Voi ei, missä tulla. Tällainen. Ja sitten otetaan vielä pykälän tummempi sävy. Se voi olla ruskea tai se voi olla musta, ihan miten radikaalia niin kuin tulosta haluaa lähteä hakemaan. Okei, katsotaan, riittäisikö tää. Olisiko tää riittävän tumma. Elikkä nyt sitten ihan kevyesti sitä, ei kannata ottaa paljon kerralla sitä väriä. Ja lähdetään vetämään ihan tähän ulomaiseen kolmannekseen. Todella kapeaa rajaa, viivaa. Ja tosi pieniä määriä kerralla. Tää on vähän enemmän kuin kolmannes, mutta siis suurin piirtein sitä vaikka. Tässä intensiivisin kohta jäisi suurin piirtein samalle kohdalle kuin toi kulmakarvan korkein kohta. Ja sitten sitä voi pikkusen, ettei se jää niin selkeästi, niin vähän säivyttää niin kuin sitten sisälle päin, mutta ei hirveästi. Tehdään toi alarajas niin, että laitetaan se samaa, tai se voi olla aavistuksen vaaleampi ruskea luomiväri ja ihan kevyesti toi ripsen tyveen. Sen ei tarvi mitenkään niin kuin hypätä sieltä, pikkusen vaan tuodaan siihen jotain väriä. Ettei se jää aivan paljaksi. Se seuraavaksi otan tällaisen ison löysän luomivärisiveltimen ja ihan mattavalkoista luomiväriä. Ja sitten mä lähden levittämään sitä tänne kulmaluulle. Ja sitten kevyesti häivytän sen avulla ton luomivärin, ton vaaleamman ruskean luomivärin reunan.
Noin. Ja ennen kuin me lähdetään tekemään rajauksia, niin tää vielä se kerran tää iso häivytyssivellin. Ja ihan kevyesti se kohta, minne laitettu viimeisenä se kaikista tummin väri. Niin pikkusen pehmennetään sitä, ettei sinne jää sellainen selkeä viiva. Tää voi käyttää ihan kernaasti aikaa. Tää on oikeastaan se kaikista aikaa vievi homma saada nämä häivytettyä kivasti nämä sävyt. Noin. Sitten lähdetään tekemään rajauksia. Ja tehdään sellainen kevyt siipirajaus. Saa nähdä. Tosi vaikea tehdä tätä rajausta samaan aikaan, kun tekis millä ollaan mukana. Elikkä nyt sitten vaan taivutetaan ripset. Voi paska. Sitten ripsiväri. Okei, elikkä silmät voi jättää näin tai laittaa ripsipidennykset. Irtoripset, niin kuin mä ajattelin tehdä. Pieni hetki. Oi hitto. Anyway, tehkää te paremmin, jos laitatte ripset. Sitten vaan laitetaan vähän ripsaria vielä siihen päälle. Laitetaan nyt tosta, minkä mä laitan ensin. Okei, sitten kun silmät on tehty, niin vielä sitten kasvot ja huulet. Ja ihan ensiksi ota joku mattainen aurinkopuuteri. Ja sitten mä käytän itse tällaista kivaa Makeup Academyn sivellintä. Ja tehdään vähän sellaista varjostuksen tapasta. Ei mitään hirveän voimakasta. On muuten vaikea tehdä, jos heilutat naamaa päätä samaan aikaan. No nyt, hetki vaikka. Joo, sit vähän tänne leukaperiin. Noin. Sitten ota poskipuna. Mulla on itellä tällainen korallinen siis. Se kivasti hymyillään. Mä yritän laittaa sen vähän pikkusen ton aurinkopuuterinkin päälle. Noin. Ota joku korostusväri, voi käyttää myös tuota valkoista helmeästä luomiväriä. Mä käytän itse tuota. Ja tällaista pientä sivellintä. Ja sitten ihan kevyesti, ei mitään övereitä. Ja sitten vaan tohon pikkusen poskipunan päälle. Aavistus vaikka vähän nenän varteen. Pikkusen tuohon otsaan. Amarin kaarelle. Ja leukaan. Noin. Kasvot on valmiit. Vipana sit huulet. Tarkoituksena on tehdä aika rohkeat punaiset huulet, joten suosittelen lämpimästi rajaamaan huulet ensin. Mitä tää on? Noin, nyt tää on valmis, noin. Elikkä kun oot rajannut hiljaa. Noin. Elikkä kun oot rajannut huulet, niin sit otat huulipunan. Ja voit käyttää sivellintä tai sitten suoraan hylsystä ihan miten tykkäät tehdä. Voin kertoa, että siveltimellä on helpompi. Varsinkin kun tällaisen kirkkaan värin kanssa. Askartelee. Noin. Okei, sitten me ollaan valmiita. Suosittelen tekemään hiuksille jotain muuta kuin
tämän. Näin. Ja nyt olemme valmiita. Tässä meidän lopullinen luukki. Ehkä pikkusen... Oi hitsi, mua ärsyttää toinen ripsi. Olla näin. Näin kai. Tällainen Marilyn Monroe-vivahteinen pikkujouluihin tai miksei nyt arkeenkin sopiva meikki. Ja jos haluaa vähän lisäboostia, niin irtoripset. Mutta esimerkiksi huulipunan väri voi vaihtaa, jos tuntuu, että se ei ole itselle se kaikista mieluisin. Joo, se oli varmaan kaikki, mitä mun tarvi sanoa tästä meikistä. Toivottavasti tästä oli jotain hyötyä teille. Ja jos teillä on jotain tietyn tyyppisiä toiveita, tiettyjä sävyjä tai jotenkin ihan mitä vaan, mistä haluaisitte nähdä videon tai muuten vaan kuvia, meikkikuvia mun toteuttamana, niin tiedätte mitä tehdään. Joo, ei varmaan sit muuta. Palaillaan, moikka!